Huomenta, tässä vedän aamukahvia, pipo päässä vedetään. Kuuluu jatsperinteeseen tämä pipo. Se on, oliko Thelonious Monk ensimmäinen hip-hoppari, joka veti kesät talvet pipo päässä. Sitten tuli Cecil Taylor, joka omaksui sen pipon kanssa. Niin sanottu free pipo, että jats lähtee tässä piposta. Klassista vedetään harvemmin pipo päässä, siis on niitäkin, olen nähnyt ja kuullut. Mutta tuossa kävin kuuntelemaan, tuossa elokuussa oli toi Evgeni Kissin. Niin, Evgeni Kissin oli tuolla musiikkitalossa. Legendaarinen, klassinen konserttipianisti. Niin ei kyllä vetänyt pipo päässä, se veti ihan smokki päällä. Se oli aikamoinen konsertti. Siinä oli se soitti mitäs siinä Beethoven, Chopin, Brahms ja Prokofjev. Sali oli täynnä. Oli kyllä huikea meininki se. Tässä kun itse rimpuilen ton jatsin ja klassisen välimaastossa, niin se olisi. Mietin just sitä, kun itse kun pyrki näihin kouluihin, Sibelius Akatemian jatsosasto ja pop-jats-konservatori, niin mullahan ei ollut mitään suorituksia, muodollisia suorituksia niin kuin pop-jats puolelta, vaan kaikki kynnysaineet oli tehty klassisella puolella. Et periaatteessa mulla oli valmiudet pyrkiä sinne, ja niin kuin oli valmiudet pyrkiä sinne klassiselle puolelle. Mutta se oli sitten se jats veti niin vahvasti. Keikkahommat ja bändihommat, mitä näin sitten. Niin nyt sitten treenailee klassista tässä nyt on palattu taas siihen niin kuin tehdasasetuksiin. Ei minusta pitänyt jatspianistia tulla. Ei musta pitänyt tulla yhtään mitään. Eikä ehkä tullutkaan, mutta se näitä jossitteluja. Mutta tämmöistä se on. Niin, pipo päässä vedetään. Näin. Minä juon nyt kahvia. Sovitaanko, että minä juon nyt kahvia?